Tchadam! raportiakso jakso. Se ja se aiheena kestävyysvajeen puolittaminen. Ja koska me istutaan Miikan kanssa tällä puolella areenaa, tätä meidän laajaa suurta areenaa, se tarkoittaa, että meillä on täällä tänään vieras meitä fiksumpi tänne sisältöä osaamista tuova vieras. Ja noin, niin pidemmittä puheitta. Tervetuloa Suomen ekonomien pääekonomisti Elias Erämaja. Kiitos, paljon mukava olla täällä. Joo, tervetuloa munkin puolesta. Kiitos. Ja me just todettiin, että mm. sä oot et, et periaatteessa toistamiseen täällä, koska edellisen kerran kun sä täällä kävit, niin sä et ollut varsinaisesti mikrofonien takana, mutta sä olit valtiovarainministerin Petteri Orpon erityisavustajana. Joo, mä olin silloin, 2019 käytiin täällä, niin silloin oli hänellä talouspoliittinen erityisavustaja. No niin, eli tota, se tarkoittaa sitä, että Kuunnelkaa se jakso, niin tunnette niin kuin Eliaksen <laughs> hengen. Kuka huuli verhon sen. takana? <laughs> joo. Luki teleprompterista P Petterille tota noin, niin sanat suuhun. Ee, joo. No, mut pidemmittä puhetta, niin nyt, on, nyt on, sun vuoro. Kuka sä oot ja mistä sä tuut? No, siis Suomen ekonomista, mutta että noin muuten. Anna pieni tällainen taustoitus. Joo, itsestäsi. Ma maaliskuussa aloitin tosiaan pääekonomistina Suomen ekonomeilla uusi positio, jota ei aikaisemmin ollut. Mistä tulin, niin tota, olen tehnyt tämmöisiä työmarkkinaekonomisti hommia sen kymmenisen vuotta, eli opiskelujen jälkeen, niin tota, aloitin tuolla Eteläranta Kympissä palvelualojen työnantajilla ekonomistina ja sitten siirryin Medialiittoon, eli Mediaalan yritysten edunvalvontajärjestöön ja, olin siellä ekonomistina ja sitten mulla oli vielä tämmöinen tuplarooli, että olin myös sitten Graafisen teollisuuden liittojohtaja, joka sitten Graafinen teollisuus on yksi näistä Medialiiton alaliitoista. Ää, eli ekonomisti hommia tehnyt koko ajan opiskelujen aikana sitten. Kävin Suomen Pankissa, tein Kelassa tilasto-osastolla duunia ja, ja sitten kävin tuolla Suomen YK-edustustossakin töissä nykissä. Että okay. Paljon kaikkea. Been ja Joo. siitä oli tämä vmk sitten tosiaan niin Petterin talouspoliittisena erkkana vielä sitten. Minkälaista oli. se on? Talouspoliittisena erkkana. No, se, on, se, oli ehkä niinku mielenkiintoisin homma, missä tähän asti on ollut. Et siinä kyllä niinku Hommaa riittää aamustiltaan ja actionia on ja kaikki nämä, että kuinka paljon pääset talouspoliittisena erkkan oikeasti vaikuttamaan esimerkiksi siihen budjetin valmisteluun ja käyt niitä muiden tuota puolueiden talouspoliittisten erkkareiden, hallituspuolueiden talouspoliittisten erkkareiden kanssa läpi sitä budjettivalmistelua. valmistelua, aika pitkälle sen pystyy sitten jo hiomaan loppuun asti, kunnes vastautetaan sitten nämä iso, isokenkäiset kaverit siihen mukaan ja, ja viilataan se tähän se loppuhianta. Että ne, ne isokenkäiset, hän ei koskaan lue niitä papereita, eli siis käytännössä <laughs> sä oot ollut tekemässä no, niin budjettia Suomelle. No joo, kyllä talouspoliittinen, <laughs> nerkka on siinä tavallaan sitten virkamiesten ja, ja poliitikkojen välissä sellainen viestikapulan viejä ja pitää niin kuin ymmärtää molempia osapuolia ja ymmärtää se, että mikä joo. se poliittinen, tahtotilaa, mutta sitten pitää myös ymmärtää sitten virkamiestenkin sanomaa ja siellä on tiettyjä semmoisia tietysti realiteetteja, mitkä pitää ottaa huomioon, joita pitää sitten pyrkiä sanottamaan sitten myös sinne omalle päämiehelle, että, että tota, miten, miten, asiat menee. Jotenkin tuntuu, että Petteri Uraha polkee paikallaan. Hän oli ministeri silloin ja on ministeri <laughs> nyt ja Ukko on täällä viilettänyt ympäri maailmaa ja tota, vaihtanut positiota ja Kuitenkin tota, tästä Erkkäroolista nyt pääekonomistiksi, mies joka tuntee numerot, niin varmaan myös tota, aika paljon ehtinyt tapahtua tässä. Joo, kyllä. Ja siis se täytyy vielä sanoa tosta, että tosi niin kuin helppoa, kun on käynyt sen Erkkakokemuksen, niin nyt esimerkiksi kun, tota, tehtiin ekonomeissa valmistelua sitten, että miten kommentoidaan vaikkapa tätä hallitusohjelmaa ja, ja, ja vähän niin kuin analysoitiin sitä, että miltä tämä julkisen talouden nyt vaikka viritys näyttää tähän seuraavalle niin kuin neljälle vuodelle tai pidemmälle, niin tosi helppoa, kun tavallaan ulkomuistista pystyy selailemaan kaikki näitä julkisen talouden suunnitelman juttuja, löytää sieltä äkkiä luvut ja muuta, niin helpottaa kyllä duuni aika mielettömästi. No sittenhän on chat GPT. Chat GPT on jo hyvä ja, ja tota varmaan viiden vuoden päästä niin, niin tota, vieläkin parempi. <laughs> varmasti, varmasti, No mutta hei, totta noin, niin otetaan vielä tällainen ohjaava kysymys, johdatteleva kysymys. Miksi on, Suomen ekonomilla on pääekonomisti? No, tota, Eikö näitä, sulla, näitä, nyt on vähän joka suunnalla? mikä on se viisaus nyt, mikä sä tuot pöytään? Joo, me tuon lähen, tähän vähän ehkä vähän taempaa, että mä huomasin silloin, kun mä itse aloitin opiskelemaan tuossa noin 2008 finanssikriisin aikaan, niin yhtäkkiä alkoi näkymään telkkarissa niin kuin ihan hirveä määrä ekonomistia. Joka puolella oli ekonomisteja ja sitten tuntuu, että kun koko ajan ollaan vähän menty kriisi kriisiin, niin ekonomistien määrä ehkä mediassa on vaan lisääntynyt. Mm -hmm. ja sitten eri liitot, varsinkin Työnantajaliittopuolella, niin sitten on niin kuin alkanut käyttämään tätä myös viestinnässä hyväksi, että on rekrytoinut sitten ekonomisteja ja nyt sitten hyvä juttu, niin myös työntekijäpuolella on tätä tehty, mutta ekonomeille tietysti se niin kuin merkittävä juttu on se, että ekonomithan on talouden tekijöitä. Ja siinä mielessä ekonomialla tavallaan on niin kuin oikeutus olla sellaisissa niin kuin pöydissä keskustelemassa, kun taloudesta puhutaan, koska ekonomit tavallaan yhteisönä pystyy tuomaan lisäarvoa siihen Suomen talouspoliittiseen keskusteluun. Ja nyt sitten ekonomistina, niin pyrin olemaan se ääni, ekonomien ääni, joka, joka vie sitä ikään kuin talousjärkeä näihin pöytiin ja keskustelupöytiin. Eli pyritään vahvistamaan ekonomien talouspoliittista vaikuttamistyötä, paitsi päätöksentekijöiden suuntaan, niin sitten myös median suuntaan. Että ihmiset ja poliitikot tietää, mitä ekonomit ajattelee ja pystyy myös tarjoamaan ratkaisuja niihin ongelmiin, mitä meillä Suomessa taloudessa on. Niin onhan se niin, että jos lääkärit opiskelu lääketiedettä ja insinöörit siltojen rakentamista, niin ekonomit on opiskellut taloutta. Niin, just näin. Että se on niin kuin aika sille no-brainer, että, myös ekonomilla on oma pääekonomisti, joka, joka näihin asioihin ottaa kantaa. No testataan nyt vielä yksi valmisteleva kysymys. Suomen talous. Antaako se sulle tällä hetkellä thumbs up vai thumbs down, että mikä on semmoinen, no, miten sä pyyhit hikeä joka aamu, kun katsot tuota niin. Hesalin taloussivuja? Just tällä hetkellä se on aika thumbs down, mutta sitten positiivista on se, että toisaalta työmarkkinoilla vielä yllättävän niin kuin vähän näkyy nämä vaikutukset. Toki odotetaan, että tässä loppuvuotta kohden vielä niin kuin tilanne synkistyy ja nythän meillä on jo työllisyysasteen trendi kääntynyt alaspäin ja meillä työttömyysasteen trendi kääntynyt ylöspäin, mutta ei ole niinku ihan hirveän vakava tilanne siinä mielessä, että meillä on kuitenkin ihmisillä töitä jos me katsotaan kymmenen niinku vuoden periodia, niin meidän työllisyysaste on edelleen ihan niinku huippuluokkaa. Tämä on vähän niinku kaksijakoinen juttu, että huonosti menee kaikki, kaikilla tota meidän päätoimialoilla, näkymä on heikko, kuluttajaluottamus on tosi heikko. Et kaikki tämmöiset indikaattorit kyllä kertoo, että ei juuri nyt ja tässä niin kuin kolmen kuukauden, kuuden kuukauden niin ei meillä hirveän hyvin mene, mutta näkymä taas sit vuoden päähän niin on jo ehkä hieman valoisampi. Loistavaa. Ekonomialla oli tällainen, paljon julkisuutta saanut ö, mielenterveyden tulosvaroitus-kampanja tai miskä sitä nyt kutsuu. Kertoisitko vähän siitä? Joo. Se lähti oikeastaan siitä, että meidän niin kuin jäsenistö niin kuin kertoi niin kuin meidän jäsenkyselyssä, että, että haluaisi niin kuin, että me perehdytään paremmin niin kuin työhyvinvointiin ja tämmöisiin työssä jaksamisen teemoihin. Ja tämän pohjalta sitten niin, tota, tehtiin keväällä ensin ekonomiäsenille eli siis työelämässä tai, tai tota, jo valmistuneille mm. ekonomeille kysely, missä pääpainopiste itse asiassa oli se, että, että, mitä asioita tavallaan työelämässä voitaisiin tehdä toisin, jotta, jotta, jotta tota, heidän hyvinvointi paranisi. Mutta samalla kysyttiin tietysti näitä taustamuuttuja ja muuta, että miten te nyt jaksatte, mikä teidän kokonaishyvinvointi on ja mikä teidän psyykkinen hyvinvointi on. No Sitten me tehtiin nyt tässä syksyllä, niin tehtiin opiskelijoille tämä vastaava, koska opiskelijat on myös niin kuin merkittävä osa ekonomia Meidän jäsenistöä tehtiin sama kysely samalla ajatuksella, että miten me voidaan parantaa meidän omaa palveluntarjontaa ekonomiassa. täältä sitten löytyy niin mielenkiintoinen tulos, että, että, itse, että psyykkinen hyvinvointi on aika heikolla tolalla itse asiassa meidän opiskelijoilla. Ja, ja tästä sitten syntyi ajatus, että tässä on nyt paikka tulosvaroitukselle, eikö vaan? Mm. Eli, eli tuota, ruvettiin rakentamaan sitä mielenterveyden tulosvaroitusta, joka sitten tuossa mielenterveysviikon aluksi, mikä tässä oli muutama viikko sitten, pari viikkoa sitten, niin niin sit julkaistiin. Ja, ja siinä on sitten tätä Tietoisuutta siitä, että miten kauppatieteen opiskelijoilla menee psyykkisesti, mutta sitten myös se, että kuinka itse asiassa kovia nämä talousvaikutukset mielenterveyden häiriöillä meille Suomelle on. Ja rahaporissa, kun talous kiinnostaa, eli, eli numerot, mm -hmm. niin, että mikä on tämän y ymmärretään, että tämä on tämmöinen ilmiö, mistä e koko ajan puhutaan enemmän enemmän, mm -hmm. mutta se, että onko se vaan ilmiö pieni-ilmiö, väliaikainen ilmiö, vai onko se pysyvää, onko se kasvavaa, ja mitä se oikeasti niin kuin euroissa merkitsee. Niin tota, Kerro vähän näistä tuloksista, että, ja data oli, se oli nyt tässä syksyllä kerätty, että se on niin kuin ihan niin tuoretta kuin vaan voi joku data olla. Joo, opiskelijoissa siis lähes kaksi viidestä kertoi, että he voivat psyykkisesti niin kuin heikosti tai erittäin heikosti Ekonomiasianeilla, siis näillä työikäisillä, niin, niin heillä oli sitten 27 prosenttia. Eli tässä oli, opiskelijoiden psyykkinen hyvinvointi oli selvästi heikompi kuin, kuin tota, ää, ekonomeilla. Ää, mielenkiintoista oli sekin, että tässä on niinku eroja sekä sen suhteen, että mikä sun niinku pääaine on, mutta myös sitten mikä sun sukupuoli on. Eli naisilla meni vähän heikommin kuin miehillä, ja sitten jos olit esimerkiksi rahoituksen opiskelija, niin ongelmia juurikaan on ollut samalla tavalla kuin sitten vaikkapa markkinoinnin opiskelijoilla. Ja tota, nyt se ehkä mun huoli, jos me otetaan nyt tämä talous tähän, niin kun mä oon sit seurannut myös, että miten vaikkapa kun THL tekee kahden vuoden välein lukiolaisille tämmöisiä vastaavia kyselyitä, mikä on siinä mielessä hyvin kattava otanta, että ei kaikki vastaa käytännössä lukiolaiset. Siihen riippumatta siitä, ootko, onko sulla näitä häiriöitä vai eikö ole, niin saa aika hyvän kuvan siitä, että miten se trendi kehittyy. Ja nyt kymmenes vuodessa niin se, on ollut niin kuin, se muutos on ollut dramaattinen, eli sykkinen hyvinvointi on heikentynyt merkittävästi meidän lukiolaisilla. Ja nyt se mun huoli on siitä, että mä en tiedä sitä, että realisoituuko nämä ongelmat, mitä näillä nuorilla on lukiossa ja, ja tota, korkeakoulussa, niin realisoituuko ne sinne työmarkkinoille niin, että ei jakseta siellä tota, täydellä tuottavuudella, täydellä potentiaalisella työelämässä. Sitä mä en osaa sanoa. Mutta jos tämä trendi on tällainen ja se realisoituu, mm. niin silloin ne kustannukset on kyllä kuin niinku Ihan todella hurja, Kun nyt niin kuin nostin tuossa raportissa esille, niin OECD on tehnyt tämmöisen aika hyvän tutkimuksen siitä, että mitä nämä mielenterveyden kustannukset aidosti kaikissa EU-maissa on, Suomi mukaan luettuna. Suomessa kaikkein kovimmat kustannukset suhteessa BKT: 5,3 prosenttia BKT. -stä. Ja tämä tutkimus on, on tota, tehty just ennen koronapandemiaa, siis 2019. Me tiedetään, että koronapandemian aikana moni ongelma on eskaloitunut ja sitten me tiedetään, että meillä on näitä trendejä, että nuorten pahoinvointi on kasvanut. Niin jos tämä 5,3 prosenttia tässä nyt tänä päivänä onkin jotain ihan muuta, paljon korkeampi, niin, niin sitten me voidaan jo puhua kyllä ihan niinku merkittävästä ongelmasta, joka pitäisi huomioida ihan talouspolitiikassa. Niin koronahan kuitenkin oli jo pari vuotta sitten käytännössä kyllä. ja dataa on nyt kerätty ihan äskettäin tässä syksyn aikana. Mm. Just näin. Eli ei aina voi syyttää koronaa, vai voiko? Ei voi syyttää koronaa, siis nämä isot trendit, että tämä pahoinvointi on, on kasvanut, niin, niin se on tosiaan niin pidempi kestosta. Siinä on tosiaan tämä niin kuin lukiokysely, jossa on kuitenkin standardinomaiset kysymykset, niin nähdään että se aikasarja kuljettaa meitä niin kuin heikkoon suuntaan ja myös muu semmoinen niin data, mitä on niin kuin saatavilla ja käytettävissä, niin kertoo, että, että on mennyt heikompaa. Mutta tässä pandemiavaiheessa niin erityisesti esimerkiksi Helsingin yliopisto, kun tutki omien opiskelijoidensa hyvinvointia, niin siellä oli niin kuin koronapandemian aikaa muistaakseni yli puolella mm. opiskelijoista niin oli, oli niin kuin tämmöistä psyykkistä pahoinvointia. Joo, eli, eli tosiaan niin täys ekonomille olisi 27 prosenttia sanotaan, että, että ei voi huonosti, opiskelijoista 36 prosenttia. Se on, niinku, se on reilu kolmannes. Se on, niinku, se on iso osa jengistä, mm. joka, joka sen jo myöntää. E, tää tota, e, ja, ja kun itse on jutellut, sehän nyt ei ole tilastollisesti mitenkään pätevää, mm. mutta että, kun tätä, näitä tuloksia on ihmetellyt, niin totta kai on käynyt sitä keskustella nuorten kanssa. Ja just niinku, ehkä ensin niinku, kysynyt sitä, että oliko tämä niinku, korona niinku, paha juttu niin, niin joku sanoi, että no, mieti itse, että sä istut yksiössä vuoden päivät mm. ja tapaamatta käytännössä ketään. No siis kyllähän sä kävit ulkona ja kävit ruokakaupassa ehkä ja näin, mutta että pointti on ollut se, että se on ollut aikamoinen ö, tällainen niin kuin eristäytyminen. Että ei se nyt ainakaan ole auttanut näissä tilastoissa, jotka on just vienyt tähän suuntaan. Joo, tässä on varmaan aika montakin sellaista Tekijä. Toisaalta just tämä siis, ajattelepa, että meille tulee vaikka tähän jokin aalto ympäri Suomea, pienistä kylistä, pienistä kaupungista, porukkaa opiskelemaan uuteen kaupunkiin, uuteen ympäristöön. Ei tule kavereita siellä mukaan, kun jostain pienestä lukiosta ja välttämättä niin muita tullut. Et välttämättä tunne ketään koko niin kaupungista ja alueella. Ja, ja milloin niin ihminen solmii sellaisia pitkäkestoisia niin kuin ystävyyssuhteita, niin ne yleensä painottuu sinne niin kuin yliopistovuosien alkutaipaleelle. Eli nämä Fuksi-vuosi ja sitä seuraat pari vuotta, ne on niin kuin ihan äärimmäisen tärkeitä sen, sen kanssa, että, että tota, saat uusia ystävyyssuhteita, että sun sosiaalinen elämä on kunnossa. Nyt nämä kaikki pyhittiin niin pois, mm. niin mun mielestä se on aika dramaattista. Ja, ja, sitten tämän lisäksi niin aika monet palvelut laitettiin seis, eli ei tehty enää sen tyyppisiä niin kuin terveystarkastuksia esimerkiksi vaikkapa lukiolaisille tai ehkä myös niin yliopisto-opiskelijoille, mitä tehtiin niin kuin normaalitilanteessa, ja sitten myös palveluiden muukin saatavuus heikkeni huomattavasti. Eli samaan aikaan, oli säpissä, sä et niin. tystyne, ne menee minnekään niin kuin tapaa ketään. Just näin. Siis, joo. Ja, ja, sitten vielä just tämä, että sote-palvelutkin oli aika pitkälti säpissä. Just näin. Niin Istut siellä yksiössä yksin sen TikTokin algoritmin kanssa just ja tuijotit sitä, että sitä. sitä voi miettiä jokainen, että mitä sekin Te, ihmiselle mm. tekee. Te, se, se, mikä mua tässä huolestuttaa, että tässä niinku myöskin on, on kyse siitä niinku tästä niinku suomalaisen peruskoulun uudistuksesta, joka on vienyt periaatteessa suoraan niin kuin syöksykierteeseen viimeiset yli 15 vuotta, mitä sä nyt tekee, 18 vuotta ollaan niin kuin tilastojen valossa, pisatulosten valossa tultu, Matikkasia maailmassa oli kakkosena parhaimmillaan ja nyt ollaan jossain 36 on ollut sellaista uutta ajatusta siitä, että ei tarvita luokkia ja ei tarvita järjestystä ja ollaan vaan kaikki isossa tilassa ja, ja tota, jengillä on ehkä senkin takia niin kuin jo koulusta lähtien on ollut vaikea niin kuin pystyä keskittymään yhtään mihinkään ja, ja, ja niin kuin pärjätä koulussa. Ihmisiähän on monenlaisia, joillekin toi sopii, toisille ei, mutta että, tavallaan, että tämä näyttäisi niin kuin siltä, että tässä, niin kuin, tässä, tässä on niin kuin monen kylläkin, että tässä tosiaan on monen niin kuin yksittäisen tekijän summa, joka nyt, on, nyt näkyy tässä kyselytutkimuksessa. 36 prosenttia ekonomiopiskelijoista sanoo voivansa hyvin huonosti tai, tai huonosti. Et, et kyllähän se nyt on aika jäätävää. Se on, se on tota, tosi jäätävää ja, ja, tosiaan nämä syyt on ihan tosi moninaisia. Että mehän ei suoranaisesti tässä tutkimuksessa niin kuin nimenomaan perehdytty siihen, että mitkä ne taustatekijät siihen psyykkiseen hyvinvointiin ovat, koska se ei ollut se meidän itse asiassa kyselyn tavallaan pihvi, vaan se oli tavallaan sitten löydös. Mutta sieltä tota avovastauksista, niin sieltä sitten kävi ilmi, että nämä on tosiaan ihan hyvin moninaisia, eli osalle se on tosiaan se, että nämä sosiaaliset suhteet ja, ja tämä korona on, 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 niin on aiheuttanut päävaivaa ja, ja tota, siitä voi olla aika vaikea päästä sitten ulos, jos kohta ne opinnot päättyy ja että on vielä niin kuin päässyt niihin sosiaalisiin piireihin esimerkiksi. Mm. Sitten osalla on myös tätä tota, yleistä huolta esimerkiksi taloudesta ja epävarmuutta tästä tulevaisuudesta, niin kuin me tiedetään, että, että tota, tällä hetkellä vähän niin kuin kaikilla on aika iso epävarmuus siitä, että miten, mihin tämä maailma on niin kuin menossa. Mm. Tämä, näkyy myös vastauksissa, että tuo suurta huolta, mutta sitten oli myös myös porukkaa, jotka koki, että, että, tota, että heidän pitää niinku samaan aikaan painaa duunia ja opiskella ja joskus olisi niinku tärkeää, että voisi myös tehdä sellaista niinku kivaa, kivaa aikaa kavereiden ja muiden kanssa tai urheilla, mutta siihen ei ole riittävästi välttämättä aikaa eli hyvin erityyppisiä ilmiöitä ja sitten kun nämä kaikki varmaan koskettaa jollain tavalla ehkä kaikkia, niin mm. ehkä yhdessä heikentää myös sitten sitä kokonaisjaksomista. No siis tämä viimeinen pointti, että käy duunissa ja opiskelee, niin sitähän nyt on kai vissi aina tehty, mutta että, eh, ehkä se on sitten tämän muun rasituksen niin kuin aiheuttamana myöskin se sitten niin kuin, pe, niin kuin laittaa polvelle, niin sanotusti, että... että, että, että et, et, et no no niin mieti niin kuin... nyt opiskelijaa, se on vähän niin kuin pihvinä siinä burgerisämpylän välissä, jos niin kuin alhaalta on se, että tietyt tuet tulee, mutta sun pitää saada opintoviikkoi tiettyjä opintoviikkoja kasaan. Ja sitten ylhäältä taas sitten, että liikaa ei saa tienata mm. tai heti tuet viedään pois. Eli sun liikkumavara on aika pieni. Sun pitää niinku painaa siellä opintoja hikihatussa kasaan, mutta toisaalta sitten, että rahat, mitä sä saat tukipuolesta tai lainapuolesta, ne ei ole kovin kummosia. Kaikki ei pysty ehkä järjestelemään niin hyvin kuin joku toinen näitä omi raha-asioitaan. Ja sitten sä mietit, että okei, no ratkaistaan sitä kesätöillä, tai sitten tota, osakatöillä opiskeluaikana, mutta se ei onnistu. Et teet vähän liikaa töitä, niin yhden kuukauden tuet katoa. Niin oikeasti, että miten mä tämän ratkaisen? Mistä mä, kun ei mä voi ottaa lisää lainaakaan, kun mä haluan minä älyttömäisellä olla lainapossalla täältä tulla ulos. Joo, tässä voi olla myös niin kuin opintoetuuksiin liittyviä sellaisia asioita, jotka, jotka tota, on niin ongelmallisia, jos nyt ei puhuta siitä opintoetuuksien tasosta edes. silloin, kun mä opiskelin vielä, niin, niin silloin tota, oli tietty kiintiömäärä opintotukikuukausia ja mä pystyn niitä sitten käyttämään sen mukaan, minkä verran mä saan opintopisteitä. Ei ollut väliä sillä, että teenkö mä kandia vai maisteria vai mitä mä teen. Nythän on niin, että, että tänä päivänä niin, äh, sulla on tietty kiintiö niitä opintotukikuukausia siihen kandiin ja sitten tietty opintotukimäärä siihen maisteriin. Ja jotta sä pääset käyttämään tätä maisterikiintiötä, niin sulla pitää olla kanditutkinto kasassa. Eli sä toki voit opiskella näitä maisteriopintoja jo silloin mm. kandivaiheessa, mutta sun pitää saada se tutkinto ulos, jos sä haluat päästä tähän toiseen niin kuin kiintiöön. Ja muistan ainakin omat jotkut opiskelijakaverit, niillä saattaa olla jotain niin kuin tosi random kursseja siellä takana, mitä ne nyt ei ollut jostain syystä saanut suoritettua jonka takia ei sitä varsinaista kandin tutkintoa niin paperia saanut, Muuten samaan aikaan porskutti jo niitä maisteri, vaiheen kurssia. Kaikki tämmöinen saattaa tietysti tuoda vähän niin kuin semmoista lisästressiä painetta. Ja sitten myös vaikka tota, kun nyt kun tämä vähän liikkuu no enemmän lainapainotteisuuteen nämä opintoetuudet, niin siinähän on tosi hyvä kannustin se, että, että tota Kela maksaa 40 pinnaa Tietyn rajan yli ja tiettyyn maksimiin, mutta sun niin opintolaina määrästä mm. niin takaisin. Eli periaatteessa sun kannattaa tästä opintolainaa, mutta sun pitää pystyä valmistumaan kuudessa äh, lukuvuodessa. niin varmaan sitten jossain kohtaa tulee semmoinen stressi, että, että tota, tässä pitää oikeasti nyt pinkoa, jos mä haluan saada, saada tämän tota, äh, opintolaina hyvityksen. Mutta sitten tuosta työstä käynnistä niin mielenkiintoinen havainto tuossa tutkimuksessa oli myös sekin että jos me katsottiin, että ketkä itse asiassa tässä kyselyssä pärjäs kaikkein niin kuin heikoiten, jos me katsottiin siis ihmisiä, ketkä opiskelijat oli töissä tai ketkä niin kuin vain opiskeli ja sitten katsottiin näitä sukupuolia, niin vaikka naisilla siis oli heikommat tulokset kuin miehillä, niin itse asiassa kaikkein heikoimmat tulokset oli maisterivaiheen opiskelijoilla, jotka olivat miehiä ja joilla ei ollut ö, työtä. Ja kaikkein parhaimmat tulokset oli kandivaiheen opiskelijoilla, joilla ei ollut työtä ja jotka oli miehiä. Ja ne miehet, jotka oli maisterivaiheessa opiskelijoita, mutta heillä oli työtä, niin he voi paremmin. Ja, ja tässä suhteessa niin työ näyttää myös tuovan ja, ja tuokin mm. varmasti sitä varmuuden tunnetta. Kun sä pääset siinä ja laittaa jalan oven sisään, niin, niin se ehkä poistaa stressiä siitä tulevaisuuden niin kuin toimeentulosta. Mä, mä kompan tuota tutkimustulosta. Että jos miettii nyt sitä, että sanotaan nyt, että on jo kaksi opinto on loppupuolella, ehkä gradu tekemättä, pari kurssia siinä, eli tosi syvällä siinä valmistumisessa, mm. mutta oikeasti ei ole jalka oven välissä, eikä ehkä välttämättä tiedäkään ihan tasan tarkkaan, että mitä mun pitäisi tehdä, mutta kun sä oot korkeakoulussa, niin sieltä ei yleensä tulla valmistumaan vaan niin rivityöntekijänä, vaan se odotus on sitä, että sä oot iso johtaja, kun sä kävelet sieltä ulos. Ja jos ei sulla oikeasti ole sitä työkokemusta, en tiedä, onko työkokemusta edes ennen sitä äm, äm, lukioajalta tai sitten aikaisemmin tässä, tässä tota, opiskelua ajalta, mutta jos ei sitä ole, niin odotukset, näkemykset, ne voi niinku erota ihan täysin siitä, että mikä se todellisuus on. Ja rupeaa tulla sellainen paine, rimakauhu melkein siinä, mm. että et oikeasti mun pitäisi olla vuoden päästä pyörittämässä vaikka jonkun metsäfirman jotain talousosastoa jossakin tai mm. jotain muuta. Ja sitten toi just, että, että, tavallaan se, että jos sä oot duunissa, niin sä oot niin myös ja opiskelet, sä oot duunissa, sä oot niin ihan eri tavalla täysillä niin yh, niin lainausmerkeissä yhteiskunnassa kiinni ja se heijastuu myöskin siihen, että vaikka on ollut korona, ja sä oot ollut eristyksessä vankelassa, niin, kun, tota, er, niin kun eristyksessä vankelassa <laughs> vuoden päivät, niin, niin sä, tavallaan niin sulla talla pohjassa saat pääsy päässyt kiinni yhteiskuntaan monesta eri suunnasta. Ja, ja, ja se niin kun, luo sellaista toivoa. Ja jos ei näin ole on, on, niin päässyt käymään, niin totta kai se huolestuttaa. Ja mä, mä muistan omista ajasta, että kyllä mä kävin duunissa, mutta sehän oli kaikki tällaista Tokkan parkkihallin valvomista ja, ja, ja to, se ei nyt ihan hirveästi jeesannu siihen johtaja niin johtajahommaan, minkä piti saada heti, kun pääsee koulussa tulos. Et, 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 sehän oli tällaista niin rahankeruhommaa, se duuni. Ja suomalainen tämä kuvio, miten tämä opiskelu ja siitä siirtyminen työelämään, tämä toimii ihan eri tavalla kuin vaikka Keski-Euroopassa. Siellä kandivaiheessa kolmantena vuonna firmat käy käytännössä haastattelee kaikki ne kolmannen vuoden opiskelijat ja siellä jo käytännössä haetaan niihin analystasohommiin. Ja siitä vaan katsotaan, että sä kolmannen vuoden keväällä teet viimeiset kurssit pois ja siirryt sitten työelämään. Ja se on varmaan aika lepposta aikaa sitten kavereiden kanssa viettää ja tekee niitä vikoikursseja. Niin täällä pahdetaan hiki hatussa kohti sitä maisteriä mikä saattaa viedä sen 6, 7, 8 vuotta, jos sinne lähtee vähän skimba tota, puolivälissä, ettei ihan yhteen pötköön opiskele. Niin sitten se oikeasti se rimakauhu saattaa kasvaa ja oikeasti, että mihin mä tästä siirryn ja kuka mut ottaa Ja niin kuin sitten jos mä oon maisteri, niin mä en halua aloittaa sieltä ihan alemmalta tasolta, kun mä oon jo lähes kolmekymppinen ja muutenkin, että tota, ei se helppoa. Ei ole helppoa ja toi on niin asia, mitä itsekin aina vielä pohdin, että, että onko se välttämättä järkevää, että kaikki käytännössä Suomessa niin tekee korkeakoulussa sen niin maisteritutkinnon ja, ja vasta sitten menee työelämään kaikista ei kuitenkaan sitten tule tutkijoita, kun monessa anglosaksisessa maassa vaikkapa on näin, että käytännössä sulla on se ensin se kandi-juttu ja sitten jos sä menet siitä eteenpäin, niin saati suoraan tavallaan siinä tohtoriohjelma putkessa. Kyllä. Mutta kiinnostavaa on ehkä niin kuin sekin, että, että, että luin semmoisen yhden tutkimuksen, missä, missä tota, oli tarkasteltu 27 vuoden aikaperiodilla, että miten... Ää, niin kuin opiskelijoiden odotukset itseään kohteen eli vaatimus siitä, että mikä se oma tavallaan taso siellä koulussa ja työelämässä ja muualla on, miten tämä on kehittynyt ja miten toisaalta nämä opiskelijat kokee, että muut odottavat heiltä, niin, niin se on niin kuin dramaattisesti kasvanut. Eli siis toisin sanoen tarkoittaa sitä, että perfektionismin määrä 27 vuoden aikana on kasvanut. Tämä oli siis tutkimus, jossa oli mukana yhdysvaltalaisia opiskelijoita, brittiopiskelijoita ja, ja kanadalaisia opiskelijoita ja, ja tota tämmöinen perfektionismi ää, niin voi johtaa ehkä sitten tämmöiseen ylimääräiseen tavallaan stressiin ja sitten olen siitäkin miettinyt, että ää, onko opiskelijoilla välttämättä niin kun, valmius ja ymmärrys siitä, että minkälaista se työelämä niin kun, todellisuudessa on ja, ja tavallaan mihin ne omat kyvyt niin kun, realistisesti niin kuin riittävät. Eli tarkoitan siis sitä, että kun mediassa tietysti ihannoidaan startup-miljonäärejä, elonmaskeja Muskeja, jne. niin eihän perus, vaikka kauppatieteilijästä, niin ä, lähtökohtaisesti tämmöistä startup-miljonääriä tulee eikä pidäkään tulla. Mm. Mutta onko, niin onko opiskelijoilla riittävä ikään kuin ymmärrys siitä, että ihan perus kauppistutkinnolla, niin kyllä täällä maassa hyvin työllistyy ja hyvin käy. Mm. riippumatta siitä, ootko sä siellä niin top 5 prosentissa opiskelijoista vai etkö sä ole. Mm. Kyllä. Ja, ja, ja tuossa, tulee myöskin mieleen se, että sitten täytyy pelata myöskin, myöskin tämä niin opiskelijoiden odotusaste ja, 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 ja tavallaan ehkä tää, <coughs> mikä nyt sitten, onko se nyt sitten so, sosiaalinen media tai mikä tahansa, joka on potentiaalisesti vääristänyt sitä odotusastetta sellaiseen, että kaikki vaan menestyy ja kaikista tulee miljonäärejä koko ajan, niin, niin, niin sen lisäksi niin meillä on ollut Suomessa talous, joka on polkenut paikallaan viimeiset 15 vuotta. Eli täällä ei ole kivaa. Siis täällä ei ole kivaa olla niin uraputkessa tällä hetkellä. Mä muistan silloin, silloin tuota nuorempana jantterina, niin, niin tota, kun, kun Nokia-arkku porskuttaa vuodesta 1995 ja mä valmistuin muistaakseni 1997 niin, niin tota, se oli IT-boomi päällä, niinku no, mulle, mulle ei käynyt mitenkään erityisen hyvin sen ne ensimmäiset duunit, mutta että lähtökohtaisesti kaikkia, kaikki vedettiin niin kaikki penkiltä ja ja, tota, ja josta tuli heti kättelyssä just Nokia johtaja ja, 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 ja siis meillä oli tällainen niin kuin johtotähti Suomen taloudessa, joka niin kuin suoraan ja välillisesti niin kuin kannatteli niin kuin sekä Helsingin pörssi ja Nokian paino pörssissä oli muistaakseni 65 prosenttia tai jotain tällaista Helsingin pörssin yleisindeksistä, siis yksi firma. Ja, ja sitten niin välillisesti totta kai myöskin niin kuin synnytti niin kuin bisnestä ja, ja, mahdollisuuksia ja kaikkea tällaista. Ja, ja, ja jos sä olit Nokialla duunissa, niin sä pystyt periaatteessa matkustamaan ihan mihin tahansa maailman kolkkaan, kun sä oot, sä oot duunissa, niin se oli niin että oh sorry, that I'm not worth you, niin että your company, että et, et, niinku, et, et, wow. Ja nyt sitten viimeiset 15 vuotta ollaan sössitty tämä, tota, talouskasvu ja tulevaisuuden näkymät ihan niinku urakalla, että talous on polkenut paikallaan viimeiset 15 vuotta, koska tuottavuus on polkenut paikallaan samaan aikaan, niin vaihtotase on mennyt Eli vaikka niin kuin, julkinen talous on velkaantunut, ja, mutta myöskin talous on velkaantunut siltä kautta, että vaihtotase on kihtyvän tahti ja ollut negatiivinen, niin, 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 niin tota, valmistuu nyt sitten tällaiseen looseritalouteen, että niin kuin, <laughs> where's the beef? For fuck's sake. <laughs> ne, että niinku... Joo, ne nykyiset opiskelijat, eihän ne olisi nähnyt talous talouskukoista. Me sentään muistetaan se. Me ne. muistetaan, kun rahaa virtasi tuolla kadulla. Se fiilis oli ihan erinäköinen. Lehdet kirjoittaa ihan erinäköisiä tarinoita, jotain muuta. Tämä, ny tämä nykyinen, niin tämä on todella vaisokopio siitä. Kyllä, ja, ja nyt voidaan toivoa, että et niin Nato-jäsenyydet ja, ja niin tavallaan suomalainen on sellainen, että sitten kun me ollaan ihan kunnolla suossa korvia myöten, niin sitten joku sanoo perkele ja alkaa niinku tekemään asialle jotain, mutta se olisi niinku kiva yrittää nyt jarrutella sinne niinku ihan suohon asti menemistä. Voitaisko me yrittää niinku yhdessä vähän oikoa tätä tilannetta taloudessakin ennen kuin me päädytään ihan sinne asti. Mutta mut tässä on varmaan aika paljon asioita, jotka, jotka niinku omalta osaltaan kontribuoi nyt tähän. Joo, joo, se on tosi hyvä havainto, että siinä näissä OECDnkin näissä tutkimuksissa niin on korostettu sitä, että niin kuin talouskasvulla on niin kuin huiman positiivinen korrelaatio siihen, että mikä verran on niin kuin mielenterveyden häiriöitä. Ja, ja, ei ole silleen niin kuin ihme, että jos me katsotaan, että meidän kuluttajien vaikka luottamus on niin kuin aivan niin kuin pohjamudissa niin kuin edelleen, se ekan kerran kävi siinä koronapandemian pahimmassa epävarmuuden ajassa, niin teki uuden ennätyksen Suomessa tämä luottamuksen taso. Ja, ja nyt se sitten tota, on taas melkein siellä samasta tai kävi jopa alempana, mutta edelleen pysytellyt niin hyvin heikolla tasolla. Eli ihmisillä niin yleisesti meillä kaikilla niin on niin kuin hyvin suuri huoli monesta asiasta. Ja nyt jos tämmöisessä ympäristössä kysytään opiskelijoita, niin opiskelijat on myös tätä samaa porukkaa. Eli, eli tota, sinänsä on hyvin loogista, että heilläkin tulokset on heikkoja kun kaikilla, meidän mm. kaikilla on se näkemys, että, että tota, ei ole hirveän kivaa tällä hetkellä. Ja, Niin, ja talouden epävarmuus, epävarmuus myös niin kuin omasta vaikka työllisyydestä, ihan niin kuin työtä tekevälläkin ihmisellä, niin on kasvanut ihan hurjasti tässä. Niin ilman muuta vaikuttaa just se, että jos meillä olisi jotain semmoista oikeaa potkua ja drivea tässä taloudessa, mm. se, semmoinen niin kuin fiilis ja se näkymä, että tuot niin kuin yliopistosta sieltä niin imetään, nuoria tyyppejä niin sellaisiin kasvuhakuisiin, kansainvälistymiin niin kuin firmoihin, niin mä luulen, että se buuki olisi aika erilainen. Kyllä. Mitäs, tota, näkyykö tässä tutkimuksessa mitenkään tämä sisäänottomäärä? Sehän on kasvanut tässä saman aikaan niin kuin vuosien varrella tosi kovaa vauhtia, eli jos aikaisemmin oli tietty määrä, aloitti se kandipolun ja siitä eteni sitten, joku jäi kandiksi ja joku jatkoi maisteriksi asti, oli se tietty porukka, mutta nykyään kun valtio teki jo monta vuotta sitten se on se päätökset, että kasvatetaan näitä äm, sisäänottomääriä. eli nyt tehdään vaan sieltä tuutista ulos hirveä kasa ekonomia, kilpailutilanne. Voiko se olla yksi selittävä tekijä tässä taustalta, tai tuleeko niissä vastauksissa semmoista, että nyt oikeasti ne kaikki, jotka on siellä samalla kursseilla sinun kanssa, niin ne on oikeasti, nyt ne on sun kavereita, te juhlitte yhdessä näissä tota, opiskelijariennoissa, mutta autas armias, kun te valmistutte, niin te olette verisimpiä kilpailijoita. No opiskelu samaa päin, että sun kanssa tiedät, että mitä hyvä se oli siellä tota, koulussa. Se mahdollisesti ottaa sen yhden ainoan position, mikä suokin olisi voinut kiinnostaa. Oikeasti se muuttuu siitä tota, kaverussuhteesta kilpailusuhteeseen aika nopeasti. Ja nyt kun nämä määrät on kasvanut niin massiivisesti, niin näkeeköhän ne opiskelijat sen, että oikeasti, että mihin mä sijoitun tällä työmarkkinaan? Jääkö minulle joku jämäpulla, mikä ei kelpaa sitten kenellekään muulle. Se, mitä viesti, kun mäkin on jutellut opiskelijoiden kanssa tässä parin vuoden aikana, niin se näkyy siinä, että resurssit ei ole kasvanut siellä kampuksella samaa vauhtia. Jos aikaisemmin, silloin kun minä, Martti ja ehkä sinäkin pyörit siellä, siellä tota, kampuksella, niin okei, ne ekat kurssit, silloin kun opiskelut, opiskelut aloitti, oli massaluentoja. Mutta viimeistään siinä vaiheessa mentiin kohti sitä maisteritasoa, oli pienryhmiä, siellä professorilla oli aika heittää läpyskää sun kanssa, juteltiin asioista ehkä enemmän, mutta nykyisin kuulemma nekin rupeaa ole tämmöisiä massaluentoja, kun on niin paljon opiskelijoita. Toinen juttu, että tilat. Joskus on kuullut semmoistakin, että näihin, näihin tota, kursseille kaikki edes mahu fyysisesti paikalle enää tässä koronajälkeisessä ajassa. Että oikeasti, että se, jos sä haluat mennä massaluennolla, niin olisi käytävällä läppärin kanssa. <tuh> että siis tämmöisiäkin. Että... Joo, siellä, siellä tuota vastauksissa kyllä näkyy se, että, että tuota, tosiaan resurssien määrä ei ole kasvanut samassa suhteessa opiskelijoiden sisäänoton kanssa, ja tämä oli semmoinen niinku teema ja aihe, johon niinku toivottiin muutosta, ja kyllähän tässä sitten on sekin puoli, että, että YTHS, YTHS joka sitten tarjoaa sitten myös näitä niin kuin psykososiaalisia palveluita opiskelijoille, jos tarve on, niin heidänkään resurssit ei ole samalla tavalla kasvaneet. Jolloin sitten, jos oikeasti opiskelija on ongelmissa, että tulee näitä mielenterveyden häiriöitä, niin ei välttämättä saa sitä tarvitsevaa hoitoa tarpeeksi nopeasti. Mutta isossa kuvassa oli varmaan just näin, että, että tota, yksi osatekijä tätä yleistä epävarmuutta niin liittyy siihen, että, että tota, opiskelijoiden määrät, sisäänottomäärät ovat kasvaneet, mutta sitten resursseja on lisätty, eli myös koetaan, että se opetuksen taso ja ehkä sitä kautta omat työelämävalmiudet niin, on ehkä sitten heikentyneet. Ja erityisesti sitten nämä markkinoinnin opiskelijat niin koki tätä, että, että tota, he eivät ole niin kuin varma, että onko heillä riittävästi työelämävalmiuksia, ja sitten he pohti sitä, että mitkä on nämä työllistymisen edellytykset. Pitäisikö kuitenkin semmoinen myytti purkaa tästä, että kun katsoo työelämää tässä, niin ei täällä nyt niin kuin ihan jäätäviä valmiuksia oikeasti tarvita, kunhan suurin piirtein niin, fiksu tyyppi. Mä tarkoitan sitä, että semmoinen terveellä tavalla fiksu, että käytännön käytännönläheinen. Ei sillä tavalla, että ei lentele missään tuolla omissa, omissa tota, sfääreissään, vaan käyttää niitä taitoja, mitä oikeasti siellä koulussa on ollut, niin Meihin vanhoihin patuihin verrattuna, niin tota, hänellä on varmasti ne työkalut ja kokemus ja kielitaito ja kaikki muut ominaisuudet siitä, että hänestä tulisi erittäin hyvä työntekijä. Et, et turha miettiä sitä, että kuinka vaikeaa siihen työelämään olisi livahtaa. Mä en usko, että se on kovinkaan vaikeaa kovinkaan monelle. Mm, ja, sehän, ja sehän toisaalta vaihtelee niinku eri alojen keskuudessa, että et, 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 niinku eri hommissa tarvitaan niinku, se niinku alkuvaihe on erinäköistä. Ee, totta kai, mutta, mut kai, kai niin kuin yleinen, yleinen huomio just tuosta on just toi, että, että niin kuin, jos sä oot asenne ratkaisee itse asiassa hyvin pitkälle, että se, se niin kuin, saanut jonkun, jonkun, jonkun näköisen tutkinnon paperit käteen, niin, niin se on niin kuin tavallaan sellainen virstanpylväs, joka vain kertoo niin kuin ulkopuoliselle sen, että okei, sä, oot, et, et, et niin kuin, sä oot tämän kategorian tyyppi, ja sä oot opiskellut jotain tollasta, se on niinku nice to know, mutta mut, kyllä se on se asenne, joka ratkaisee sit loppupeleissä kuitenkin, että, ja asenteella mä tarkoitan sitä, että, että, niinku, että haluaako olla tuottava, tehdä duunia, meneekö ne jutut oikein enimmäkseen ja, ja, ja näin poispäin, että, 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 yhdessä ääripäässä voi olla sellainen, joka sanoo, että no nyt mulla on työpaikka, niin mä en enää, että mun ei en tarvitse enää tehdä mitään, että maksakaa mulle palkkaa ja, sitten on joku tuollainen, joka on, niin tekee ehkä vähän ekstraa ja miettii ja pohtii ja kysyy ja haastaa ja, ja niin esimiehiäkin ja, ja tavallaan koko ajan haluaa niin puskea eteenpäin ja oppia lisää ja, ja olla tuottava niin, niin tällainen asia niin vaikuttaa kyllä hyvin paljon siihen, tai oikeastaan paljon enemmän kuin, kuin, kuin mikään muu se asenne. Niin, jotenkin tuntuu, että sä mainitsit se perfektionismista, että et Älkää nyt hinkatko niitä arvosanoja. Ei niillä nyt ole loppupeleissä suurtakaan merkitystä. Se on ehkä se ensimmäinen steppi, että saat sen jalan oven väliin. Mutta sä voit saada sen jalan oven väliin jo sen opiskeluiden aikana. Mm. Ja sit sä livahdat koko ukko siitä samasta oven välistä sisään. Mm. Sit kun sä vaan valmistut. Et, et tota, ei kannata nyt miettiä sillä tavalla, että hikihatus nyt painaa vaan duunia, ja pelkkää... 5 kautta vitosta tauluun mm. ja, ja sitten sulle mitään kokemusta ja sitten sä haet jonain johonkin paikkaan ja sitten sä huomaat, että okei, pääsit se paikka sisään, mutta tehdään mun paikka. Että niin mä opiskelen ihan vääriä asioita sille, että tulee sen aha myös liian myöhään. Joo, tämä on mun mielestä tosi hyviä, hyviä pointteja ja, ja, mä en tiedä, että olisiko yliopistolla tässä syytä ottaa joku suurempi rooli ää, jonkun tämmöisen uravalmennuksen tai muun kautta, että, että oikeasti tuotaisiin enemmän sitä niin kuin näkemystä ja tietoisuutta siitä, että minkä tyyppisiin, että mitä se tavallaan työelämä oikeasti sulle tarkoittaa, koska suurimmassa osassahan duunesta niin se on niin kuin, sä opit ensinnäkin siellä työssä tosi paljon, sun tuottavuuskehitys kasvaa siellä työpaikalla tosi paljon, ne asiat, mitä sä oot oppinut siellä opiskeluaikana, niin niitä aika harvoin sellaisenaan käytetään, mm. vaan enemmänkin sitten se valmistaa sua ehkä tämmöiseen loogiseen ajatteluun ja, ja siihen, että sä tota noin, pystyt suoriutumaan niin kuin haastavista niin tehtävistä, mutta että, et harvoin esimerkiksi ekonomistina, niin kun teen näitä hommia, mitä nyt teen, niin enhän mä niin derivoi. Mä sitten, kun mä, mitä? Mä, sit kun mä, olen tuolla tota, noin yliopistolla, niin, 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 siellä esimerkiksi mä en, me ei niin käytetty esimerkiksi ollenkaan Exceliä tai mitään tämmöisiä, vaan ainoastaan niin käytännössä kynä ja paperia ja tämmöistä tota, noin, niin, ä, derivaatta hinkkaamista. Niin sitten tota, työelämään kun menee, niin, niin siellä on tietysti sit se niin kuin ei siellä ole liitutaulua, vaan siellä on sit se Excel, joten sitten tavallaan siellä sitten tota, niin kuin ekas niin sitten Excelin harjoittelu heti ensimmäisessä käyntiin. Mutta toki, kun sulla on ne valmiudet, sä osaat derivoida, niin kyllä sä myös siitä niin kuin mm. Excelin pyörittämistä. Mutta että ei ainakaan niin stressaisi siitä, että se jotenkin se leveli lähtökohtaisesti vaikeentuisi siellä työelämässä, vaan, vaan helposti se, että sulla on plussi miinuslaskut ja prosenttilaskut ja, ja tota se looginen ajattelukyky. Niin Joo, ruutupaperia niin, että... kukaan ei ole tarjonnut kyllä mulle, ja ne, kun että nyt näytä joku kaava tästä, <hysy> että enemmän täällä integroidaan. <hysy> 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 ei, <hysy> ei <hysy> mutta siis just, just näin, että et, tuota, suo, suomalainen koulutusjärjestelmä on hyvin... Niin kuten totesit aikaisemmin, hyvin akateemispainotteinen. Että Teoreettinen. Niin et, et, et jos sä lähdet maisteri, niin kuin, ju, ja just tämä, mikä, mitä sä sanoit, että jos sä lähdet maisterin niin opintoja tut, niin opiskelemaan, niin muualla maailmassa se tarkoittaa sitä, että sä oot valinnut akateemisen uraan Ja sä et siis lähtökohtaisesti mene enää mihinkään oikeisiin töihin, vaan sä, niin kuin, sä, ryhdyt akateemikoksi. Ja, ja Suomessa se on niin sillä tavalla, että sun täytyy ensin opiskella akateemikoksi, että sä pääset töihin. Ja, ja tämä tavallaan, ja, ja se ei ole, niinku, se ei ole niinku ihan hukkaan heitetty aika mä sitä sano. Että et, kyllä kyl se niinku tavallaan se, että sä harja, harja siis, e, harjoittelet sitä, että sä, kaivat, sä ymmärrät sen kokonaisen niin objektiivisuuden määreen ja ymmärrät, miten sä haet sitä objektiivista totuutta, ja, ja miten sä myöskin ymmärrät, että miten, miten sä saatat vahingossa tahtomattasi ää, aiheuttaa subjektiivisia lopputuloksia. Ja, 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 siis tämähän on se, mitä niin ainakaan no, Helsingin yliopistosta en tiedä enää, mutta, tota, <laughs> mut, mut se mitä niin nyt yleensä harrastetaan, niin pyritään sellaiseen objektiivisuuteen. Se koko niin pakkopaita siitä, että miten gradua tehdään, väitöskirjaa tehdään, niin se pakkopaita, se, se niin kuin määrämuotoisuus siinä on sitä varten, että sä haet sitä objektiivista totuutta. Ja tavallaan se, että jos sä oot jumpanut tällaisia asioita, niin kun sä menet duuniin, niin sä ymmärrät, niin kun, koska millä muulla ei ole mitään merkitystä, sun mielipiteellä ei ole mitään merkitystä. Varsinkin nuorena, kun sä just aloitat siellä, niin, niin sulta halutaan sellaista dataa, siis periaatteessa siis se, tällaista niin suorittavaa datan purkua ja, ja tämäkin helpottuu sinänsä niin paljon nyt tulevaisuudessa, mutta että et, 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 ja, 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 sitten totta kai, että jos sun pitää mennä niin siihen ylimpään promilleen duunipaikoista tai, tai jatko-opintoihin, niin, sinun sun on pakko olla ne 5 5 mutta mulla oli, olen monen kertaan avautunut siitä, että Mulla, mulla, meni harrastuksen puolelle se koko juttu loppuvuosina, opiskeluvuosina, että, että tota, yritin vaan mahdollisimman pienellä vaivalla päästä läpi ja saada hyväksytyn. Ja, ja tota, kyllä mäkin jäin henkiin sitten kuitenkin ja eloon siitäkin huolimatta, että mun arvosanat oli ihan kuraa. Että et, pilet vei miehen niin sanotusti. <hysy> No ja kiukku ja kaiken näköiset asiat, mutta että ja, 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 näin. Ja mulla oli oikeasti vaikea, se eka, eka duuni oli osaketrading juttu, ja mulla oli pakko saada joku duuni, ja, ja tota, se oli niin kuin mun mielestä älyllisesti niin tyhmä juttu kuin, kuin olla ja voi. Ja, ja tota, en ollut hirveän tyytyväinen, muut oli analyytikoita ja, ja niin kuin associateja ja, vaikka mitä ja johtaja jopa Nokialla, koska oli päässyt jo pari-kolme vuotta aikaisemmin niin Nokia duuniin ja oli johtaja siinä vaiheessa, kun sai paperi tulos. Eikä ollut iikä, et että sä tiedät että sillä oli jo Lamborghini sillä johtajalla. <coughs> <Nyt>, tota, <coughs> Kyllä se kertoi sen minulle. se sen. <tos> <tos> se ihan analogisesti, että sä siihen viereen. Että <coughs> että, et, et, et näin. Mutta että se, se, on niin kuin näin just, että se, se kirjo on laaja. Mutta anyways, jos mennään vielä tähän niin kun mielenterveyden kustannuksia taloudelle, niin, niin Tähän tota, on se ongelma, että jos 36 prosenttia opiskelijoista on, niin kuin, kokee, että ne on niin lirissä, että ne, ne, ne ei jaksa, ne on niin kuin ylirasittuneita, Eikö niin? Joo, siellä on varmasti tietysti sitten monen, monen kaltaista, mutta, mutta just näin, että ei tämä 36 prosenttia, tai meillähän ei ole sitä tietoa, mutta voisi olettaa näin, että 36 prosenttia niihin niin syystä tai toista kokee, että oma psyykkinen jaksaminen nyt tässä kohtaa niin on, on niin kuin koetuksella Joo. osalla niin kuin erittäin paljon ja sitten osalla niin kuin vähän vähemmän, mutta kuitenkin, eli ollaan siellä punaisen puolella. Juuri näin. Ja nyt sitten jos, jos tota, meillä on Suomessa niin kuin muissa kehittyneissä maissa, niin tämä väestöpyramidi on niin kuin ylös alasin, eli yhä harvemman pitäisi kustantaa yhä useamman elämän, ja, ja, nyt sitten jos näistä yhä harvemmista, niin kolmasosa on jo valmiiksi kuralla, koska niin kuin henkisesti ihan niin kuin burnoutin tasolla, niin voisi kuvitella, että tämä aiheuttaa aikamoisia haasteita niin kuin taloudelle. Joo, jos me on, niin Tavoitellaan nyt pidemmällä aikavälillä vaikka 80 työllisyysastetta, mm. mikä on edellytys sille, että tämä paketti jotenkin pysyy kasassa just tästä johtuen. Ollaanko meidän... me koskaan oltu siellä? Ei olla koskaan oltu. Se on tämmöinen... Niinku... Toivotaan, toivotaan. Niin, toivotaan, toivotaan. Tällä hetkellä se trendi on jossain 73. puolessa, eli siinä on aika pitkä matka vielä, mm. mutta sillä saataisiin merkittäviä hyötyjä julkiseen talouteen ja se on tämmöistä tasoa kuitenkin sitten muissa Pohjoismaissa, on nähty, että sinänsä sen ei pitäisi olla niinku saavuttamaton juttu. Mutta äh, eihän työllisyys, jos, jos sulla on porukkaa, jotka ei ole työkykyisiä, mm. niin eihän ne voi koskaan päästä sinne osaksi sitä työllisyysastetta, koska, koska tota, he yksinkertaisesti pysty sitä työtä. No, Tämä on tietysti se kaikkein niinku, katastrofaalisin vaihtoehto, mutta pelko on se, että mitä suurempi se potentiaalinen massa, jolla ne ongelmat voi eskaloitua, mitä suurempi se on, niin sitä suurempi myös sitten on se massa, joka lopulta jää sinne niin työvoiman ulkopuolelle. Eli Suomessa nyt tällä hetkellä esimerkiksi työkyvyttömyyseläkkeistä yli 50 prosenttia on, on niin kuin mielenterveysperusteisia. Ja siinä vaiheessa, kun ihminen on työkyvyttömyyseläkkeellä, niin, niin sitten se tavallaan ikään kuin peli on monelta osin ehkä menetetty sen suhteen, että, että mm. voisi... Niin tulla osaksi sitä korkeampaa työllisyysastetta. Eli opiskelutkin jää kesken siinä vaiheessa monelta, kun pääsee sitten tai joutuu työkyvyttömyyseläkkeelle ja sä sanot 50 prosenttia, että, että toihan niinku suurin yksittäinen syy siihen. Se on niinku suurin yksittäinen syy jo kaikista Suomen työkyvyttömyyseläkkeistä, niin on, on tota mielenhäiriöt. Et se on aika, aika tota dramaattista ja se on myös Suomessa suurempi kuin muualla Euroopassa. Et se on joku 36 pinnaa suurin piirtein, mikä on tämmöinen keskimääräinen työkyvyttömyys, eläkkeen tavallaan niin kuin osuus, jossa on niin kuin mielenterveyshäiriöitä, Suomessa se on yli puolet. Jotenkin tuntuu, että Suomen Akatemia voisi nyt ottaa ja tutkia tätä aihetta paljon syvällisemmin. nämä siis, luvut on ihan jäätävä iso. Ihan sama, että mitä luvut tässä pyöritellään, niin niillä on niin taloudellista merkitystä. Joo, mä löysin mm. kyllä onneksi, että nyt semmoinen yksi akatemian hanke on, on, meneillään, jossa tota, mikä on tosi hyvä, että siinä pureudutaan nimenomaan tähän, että miksi nämä lukiolaiset on nyt uupuneet, kun tämä kymmenen vuoden trendi on niin hälyttävä. Jos ensiksi olisi tosi tärkeää just löytää ne juurisyyt, että mitkä on oikeasti ne syyt, jotka uuvuttaa ja sitten, että voidaanko niille asioille niin kuin tehdä jotain, jotta se trendi saadaan kääntymään, jotta ei ainakaan käy niin, että sitten 10-20 vuoden päästä huomataan huomataankin, että oho, ei me päästä mitenkään edes pystytä pitämään tätä meidän 75 pinnan työllisyysastetta suurin piirtein yllä, kun täällä on niin kuin porukka aivan hajalla täällä työmarkkinalla. Niin olisi tosi tärkeää nyt, että aidosti tutkitaan ne juurisyyt ja sitten kun on sitä ymmärrystä, niin sitten paneudutaan siihen ja pyritään sitten ratkomaan ne ongelmat. Mutta tämä on vähän semmoinen, voiko tämä nähdä myös investointina? Onko tämä semmoinen asia, mihin pitäisi pistää panoksi, että ei pelkästään tutkita ja mietitään, mutta jollakin tavalla, jos ne pystyy ratkaisemaan, niin ainakin sä sanot. 5,3 prosenttia BKT oli laskettu jonkinnäköisenä estimaattina näistä kustannuksista, se on jäätävä summa. Se on jäätävä summa, että jos nyt haluat vähän tätä mittakaavaa heittää, niin tota 5,3 pinnaa vuoden 2027 niin euroissa suurin piirtein, jos Suomessa olisi 300 miljardin tota noin, niin BKT, niin se tarkoittaisi tuommoista noin niin kuin 19 miljardia euroa. Sitten jos me tota katsotaan katsotaan, että mikä meidän kestävyysvaihe VM:n arvio 2027, niin ikään on, se on kolme pinnaa bkt ja se on semmoinen noin 6 miljardia euroa. Ja, ja tota, nyt jos me sitten pystyttäisiin tekemään jotain näille mielenterveysongelmien niin kustannuksille, niin me pystyttäisiin itse asiassa ehkä jopa niin kuin kuittaamaan tällä Eli jos me puolitettaisiin nämä mielenterveyden kustannukset, pystyttäisiin ehkäpä kuittaamaan meidän koko julkisen talouden kestävyysvaihe. Mutta tämähän on sitten tosi, niin kuin, ei ole kovinkaan yksinkertaista, mutta just tämä pointti, että esimerkiksi OECDn näkemyksen mukaan me aliinvestoidaan tällä hetkellä näihin mielenterveyspalveluihin ja myös tähän niin kuin mielenterveyden ja mielen hyvinvoinnin edistämiseen toisaalta, eli tähän niin kuin resilienssin vahvistamiseen. Eli me kroonisesti Euroopassa kaikki maat aliinvestoidaan. Tarkoittaa siis sitä, ja OECDssä kuitenkin se ajattelu on nimenomaan talouslähtöstä. Siellä ekonomistit pyörittelee Exceleitä ja, ja miettii tätä asiaa. Ja derivoi. Ja derivoi. ne kyllä mm. varmaan siellä vielä derivoikin. Ni, niin se, että ä, ajatus siis aika yksinkertainen, se, että, että investoin euron, okei, nyt meillä lähtee julkisesta taloudesta niin kuin euro pois, mm. mutta sitten me saadaan sieltä kaksi euroa vaikkapa takaisin, kun tota noin, niin meidän niin kuin mielenterveys paranee nämä kustannukset laskee. No on varmaan aika vaikea sitten määritellä se piste, että mikä on tämä oikea investointitaso, mutta että ainakin OECDn näkemys on se, että tämä investointitaso on tällä hetkellä aivan liian alhainen. Ja mihin nämä investoinnit pitäisi laittaa? No Kouluissa, ihan jo siellä varhaiskasvatuksessa, mutta myös työelämässä, niin pitäisi olla semmoisia nopeasti saatavissa olevia palveluita. Nythän meillä on tulossa tämä, mikä on hyvä juttu, niin hallituksen esitys terapiatakuusta, mm. mikä tarkoittaa sitä, että heti ensimmäisen käynnin, kun se käytössä on terkkarissa, niin sulla on sitten oikeus päästä tämmöisen psykososiaalisen avun piiriin, mutta tämä on suunnattu vain niin nuorille. Mutta ihan hyvä, että se on kuitenkin tulossa, eli että nuoret pääsee, jotta nämä ei pääsisi eskaloitumaan, nämä ongelmat, koska se, että niin kuin joka viidennellä suomalaisella on vuosittain jotain mielenterveyden niin kuin häiriöitä, sehän ei tarkoita sitä, että, että joka viides suomalainen olisi koko ajan ää, välttämättä niin kuin sellaisissa mielenterveyden niin kuin ongelmissa, että se vaikuttaisi niin kuin tähän talouden pyörittämiseen ja, ja työelämään, mutta on nämä, nämä niin kuin riskejä, että sitten jos he ei saa tarvitsevaa apua, niin, niin sit se voi eskaloitua siihen, että sun työteho heikkenee, lopulta sä voit olla ehkä jopa niin kuin, työkyvytön. Ää, painopiste sinne nuoriin, itse asiassa siellä OECD on aika niin kuin, kiinnostavia tämmöisiä case-esimerkkejä ja, ja tämmöisiä tutkimuksia vaikkapa siitä, että miten jo ihan se, että ää, synnyttävällä äidillä raskausaikana ja sen jälkeen tämän niin äidin hyvinvoinnista pidetään niin kuin, huolta, häneen kiinnitetään huomiota, niin silloin on niin uskomaton vaikutus siihen, että miten minkälainen tämän lapsen elämä on. Eli tosi sieltä pienestä pitäen pitäisi olla sitä apua saatavilla tai niihin pitäisi puuttua. Se on varmaan sitä kaikkein halvinta, että jos olet ihan siellä juuressa ja pystyt vaikuttamaan siihen, että tulee terveitä nuoria, niin silloin Silloin varmasti se on parempi. Mutta sitten siellä on muitakin tämmöisiä, että puhutaan koulukiusaamista, puhutaan nettikiusaamista, tämmöisiä niinku ilmiöitä, joista mä en nyt en oikeastaan tiedä, että kuinka hyvin meillä koulut niihin reagoivat, mutta ainakin mediassa niin aika niinku vakavia asioita aina välillä tulee ilmi. Onnot myös... koulut vähän hyssyttelee näitä, että ei meidän koulussa, vaikka oikeasti siellä tapahtuu vaikka mitä. Niin, ja, ja mm. tämä on myös semmoinen, mihin niinku OECD on kiinnittänyt huomiota, että et, et, et panostakaa siihen, että siellä nyt koulussa on esimerkiksi kaikilla niinku turvallinen ja, ja hyvä olla. Ja, ja sitten no miten voidaan niin kuin sit näitä investointeja esimerkiksi sitten katsoa, että onko ne ollut hyödyllisiä vai ei, niin siellä oli itse asiassa yksi aika kiinnostava case esimerkiksi Suomesta. Suomessa on siis itsemurhien määrä on, on, on niin kuin maailman kovin tasoa ollut ja on edelleenkin valitettavan korkealla tasolla, mutta että OECD nosti case esimerkiksi Suomen siinä, että Suomessa 30 vuodessa oli kuitenkin onnistuttu itsemurhien määrä puolittamaan. Ja, ja sitten kerrottiin näitä erilaisia ihan konkreettisia toimia, mitä siinä oli, mitkä liittyy itse asiassa aika paljon tiedottamiseen, valistamiseen siihen, että median kanssa keskusteltiin, että ei esimerkiksi enää niin kuin nosteta otsikoihin näitä ja kerrota, että millä tavalla vaikka tämmöiset niin kuin on tehty. Ja, ja tämmöisiä niin kuin asioita oli niin kuin pureuduttu siihen, että oli aika ymmärretty, että tämä on oikeasti aika iso ongelma meille. Ja sitten oli pureuduttu siihen, että mitkä erilaiset tekijät voisivat niin kuin vaikuttaa tähän. Ja sitten oli lyöty siihen niin kuin rahaa, Mä luulen, että tämä on aika niinku kannattava investointi esimerkkinä ollut. Et periaatteessa hyviä esimerkki esimerkkejä ei voisi olla, mistä ammentaa myös tässä mielenterveys aiheen ympäriltä näitä best practices, mitä, mitä pitäisi tehdä. Mm. Joo, just näin. Ja, tota, siinä on muuten, siellä on muuten aika paljon kannattaa lukea sitä OECD-rapsaa, koska siellä on niinku, kun mä mietin tätä Suomenkin tätä sote-ongelmaa, mikä on niinku myös talouden kannalta niinku tämmöinen ihan katastrofi, niin esimerkiksi siellä kun kerrotaan, että, että, että niin kuin keskimäärin Euroopassa seitsemäs niin kuin osa terveydenhuollon kustannuksista on niin kuin hukkaa, jotka pystyttäisiin niin tuottavuudelta niin kuin parantamalla niin semmoisia olemassa olevia listattuja best practices niin kuin keinoja oikeasti hyödyntämällä, niin pystyttäisiin saamaan sieltä niin osa tavallaan hukkakäyttöön niin sitten pois. No nyt jos tämmöisiä esimerkiksi tähän me päästään, että me saataisiin Suomessa, mä en tiedä mikä se luku on, tämä on niin kuin Euroopan tasolla, mutta jos nyt ajatellaan, että pystyttäisiin vaikka seitsemäsosa saamaan jostain niin kuin sotesta jotain hukkaa, ja sitten me siirretään tämä resurssi nyt sitten siihen, että me ennaltaehkäistään näitä mielenterveyden palveluita, ja siinä myös hyödynnetään näitä vaikkapa OECD best practices, uh, niin kuin metodologiaa, niin, niin voi olla, että silloin etenkin niin, niin se julkisen talouden niin kuin kustannushyöty tästä investoinnista olisi niin kuin mm. aika positiivinen ja, ja merkittävä. Joo, jonkun pitäisi ehkä niille opiskelijoille kertoa, että itse asiassa se työelämä voi olla se Eldorado, että ponnisteli sitten mahdollisimman nopeasti päästäksenne sinne, koska sitten monet ongelmat oikeasti häviää siinä vaiheessa. Että jos oli puhetta siitä, että, että oliko se nyt se maisterivaiheen ja ei ollut jalka oven välissä, oli se kaikkien pahin skenaario, niin siinä vaiheessa... Oli se niin kuin tämän datan perusteella ahdisti eniten. Mutta itse asiassa, jos on vaan se Kandin paperit ja työelämään, niin se voisi olla järkevin. Koska työelämässä, tai jos opiskelijalla on se ongelma, että on, on ne opiskelut, sitten se oikeasti se työnteko siinä opiskeluiden ohessa, sitten pitäisi urheilakin ja hoitaa niitä sosiaalisia suhteita. Niin itse asiassa ty nykytyönteossa, varsinkin tämmöisellä valkokaulustyöntekijällä, niin sä voit oikeasti itse päättää, oot sä kotona vai oot sä työpaikalla. Valtaan työntekijällä nykyisin. Sä voit vaikka tota, harrastaa joogaa siinä samaan aikaan, kun sä etäkuuntelet jotain <tos> seminaaria, <tos> yhdistää näitä asioita. Voit itse päättää ne sosiaaliset suhteet tässä työyhteisössä, että ootko sitten paikan päällä vai tota, työpaikalla vai meetkö sitten ähm, vai ootko sit tietyn osan viikosta kotona. Ja varmasti sitten jää aikaa myös näille kaverisuhteille, koska sieltä jotain pois, sun ei tarvitse opiskella käytännössä, jos et sä nyt halua sitten itse jatkaa sitä. Mm. Mutta tota, jos me vedettäisiin yhteen tähän loppuun vielä, niin, niin tota, miten me nyt saadaan tässä niin kun kolme, bullet, kolme kuulu, kuuluisaa bullettia, että miten me saadaan tota mielenterveyden tulosvaroituksesta posari eli positiivinen tulosvaroitus, että miten me saadaan tämän käännettyä. Sä, tässä oli mainittuna nyt tämä, että niinku investoidaan siis siihen, että Raskaana, oleviin, raskaana olevista äidistä lähtien, niin, niin tavallaan siihen, että, että jengillä on niin hyvä olla ja apua saa heti kun on tarvetta. Ja, ja totta kai Suomen talous pitää saada kasvuun, sekin auttaa. Tuleeko niin kuin No ehkä semmoinen, mä muita vielä. Mikä nyt varmaan voisi olla yksi, että tosiaan näitä työelämävalmiuksia tai siellä yliopistoissa jollain tavalla parannetaan, ja niin ainakin ehkä sitä niinku ymmärrystä ja sitä niinku realismia siihen, että, että tota, susta ei tarvitse, jotta se menestyt sun elämässä, niin se ei niinku tarkoita sitä, että susta täytyy tulla se startup-miljonääri, vaan että ekonomeille esimerkiksi niinku lähtökohtaisesti käy hyvin tuolla työmarkkinoilla, työllisyysaste on tosi hyvä, tämmöistä tavallaan tietoisuutta ehkä pitäisi saada mahdollisesti lisää ja siitä pitäisi olla se niinku, viesti, selvä viesti siitä, että työelämässä sinua kohdellaan hyvin ja reilusti ja sä et jää niin kuin, koskaan yksin ja ehkä tähän koskaan yksin, niin tämä on varmaan nyt sitten sellainen kanssa, että tässä sitä investointia vähän niin kuin tarvitaan, eli pitäisi aidosti olla jonkinnäköinen tämmöinen walk mahdollisuus heti, jos tavallaan tuntuu siltä, että, että tota, nyt ei enää välttämättä se psyykkinen hyvinvointi mm. on niin kuin semmoisella tasolla kuin se ehkä voisi olla. Eli yritykset ehkä? No, yrityksiä tarvitaan tässä myös ja ehkä sitten semmoisia ihan tavallaan politiikkatoimia, mitä voisi sitten siellä työelämässä niin kuin olla. Niin yksi sellainen voisi olla se, että työturvallisuuslaissa voisi olla sellainen kirjaus, että, että työnantajan velvollisuus on huolehtia työntekijöiden psykososiaalista hyvinvoinnista. Jos tällainen kirjaus olisi, niin silloin niin kuin työnantaja ehkä puuttuisi herkästi jo hyvin varhaisessa vaiheessa ja seuraisi sitä, että miten itse asiassa meillä niin kuin työssä ihmiset jaksaa. Ja Kyllä se on työnantajan niin kuin intressissä jo muutenkin. Se on työnantajan intressissä varmasti niin kuin muutenkin, mutta se, että jos siihen tulisi sellainen selkeä, selkeämpi konstruktio, niin sillä voisi olla ehkä joku vaikutus. Sitten yksi sellainen mahdollinen politiikkatoimi myös voisi olla se, että nyt tänä päivänä, jos tota, sulla tulee uupumista työssä. Mä, sä et, niinku, sä et niinku pysty tekemään työtä ja se joudut jäämään käytännössä saikulle. Niin ää, uupumista ei niinku tunnusteta ja tunnisteta tämmöiseksi sairaudeksi, joka olisi kelakorvattava. se on kelakorvauksen piirissä, sit jos sä saat masennusdiagnoosin. Mutta jos sä saat masennusdiagnoosin, niin silloin tämä on edennyt jo aika pitkälle, tämä sun ongelma. Mm. Jos, sulla olisi, jos tämä uupuminen ja tunnistettaisiin tällaiseksi, niin voi olla, että silloin pystyttäisiin ehkä reagoimaan myös nopeammin siihen, että, että ihmiset pääsisivät siihen avun piiriin. Nämä ovat nyt vain tämmöisiä mm. esimerkkejä. Ja, ja tosiaan en ole mielenterveyden asiantuntija, olen vaan ekonomisti ja, ja yritän niin kuin pohtia sitä, että miten saataisiin niin kuin taloutta, kasvua ja, ja julkista taloutta paremmalle tolalle. Ja, ja sitten tämmöisiä niin kuin, joitakin politiikkatoimia voisi olla hyvä tehdä jotta asiat niin menisivät menis paremmalle uomalle. Mutta jos talous lähtisi kovaan kasvuun, mä uskon, että me voitaisiin aika nopeastikin tehdä jo ainakin verrattuna tähän tutkimukseen, niin jonkinnäköinen positiivinen tulosvaroitus. Eli tästä me opimme, että, että tota, sitäkin suuremmalla syyllä niin olisi syytä saada Suomen talous niin kuin kasvuun ja siihen nyt ei auta mitkään näpertelyt ja tarvitaan niin visionäärejä, niin kuin isompia päätöksiä, uskallusta, sellaisia, niin kuin sellaista tekemistä ja oikeasti niin kuin siirtää sitä niin kuin mittarin neulaa johonkin suuntaan. Ei sellaista, niin kuin, että hinkataan 0,01 prosenttia, joku, joku avustus tästä tonne, vaan, vaan niin jonkun ajatus siitä, että miten, miten niin kuin Venäjän kyljessä oleva, oleskeleva maan talous oikeasti saadaan rokkaamaan, miten saadaan enemmän tekemistä tänne jotta, Jokainen Suomeen syntyvä lapsi, niin, niin hänellä olisi niin kuin reaalinen mahdollisuus tulla kaikeksi siksi, mihin rahkeet riittävät. Hyvä. Pidemmittä puhetta, niin, niin tota, kiitos Elias Erämaja, kun tulit tänne. Täällä oli tota, paljon, paljon dataa huolestuttavasta aiheesta. Ö, Seuraavassa jaksossa, niin, niin tota, täytyy sitten vähän yrittää keksiä jotain positiivista, mutta ehkä, ehkä, ehkä tota, tällainen positiivinen niin kuin tulokulma tähän päätteeksi vielä, niin voisi ehkä todeta se, että paljon huonommin Suomella ei voisi käydä kuin mitä käy ny, mi, miltä se nyt näyttää. Että, tota, mä luulen, että tässä on kyllä herätelty niin yritysten, yrittäjien kuin julkisten päätöksentekijöidenkin huomio jo viimeisten vuosien aikana, että eiköhän tässä nyt ala syntymään. Joo, kun ollaan tarpeeksi pohjalla, niin usein sitten alkaa tapahtumaan, ehkä me nyt ollaan riittävän pohjalla, että uskall, Toivotaan niin. Toivotaan niin, että me ollaan riittävän pohjalla, että me saadaan suunnanmuutos aikaiseksi. No niin, kiitos Elias, ja ei muuta kuin laitatte palautetta hashtag rahapodi, rahapodi Ensi viikolla sitten iloisemmat aiheet. Moi moi. moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, että et saa sijoittamia sivaroja takaisin.